Elefantti Antti oli norsu Afrikasta ja Siili Suhonen oli Suomesta. Elefantti Antti oli norsu sirkuksen ja hyvin hän tunsi Siili Suhosen. Siili Suhonen asui ennen tunkiolla, mut kivitalo siihen sitten rakennettiin. Nyt Siili Suhonen asuu talon ullakolla, mut ei se ole oikein onnellinen. Jälleen oli ollut sirkuksessa näytös ja elefantti Antti oli väsynyt niin. Ihmisiä kummastutti elefantin käytös, kun elefantti Antti oli väsynyt niin. Elefantti Antti maahan painautui ja silloin hyvän haltijan näki hän. Elefantti Antti siivet selkään sai ja korkealla Antti nähtiin lentävän. Pinon alta ja ajatteli, aika minun lähtiä on. Myös Siili Suhonen sai siivet haltijalta ja nyt on olo Suhosella huoleton. Elefantti Antti ja Siili Suhonen, nyt on heillä koti yhteinen. On Siili Suhosella oma komposti ja elefantti Antilla on